Maailma on muuttumassa niin radikaalilla tavalla, että kukaan ei oikein tiedä, missä kasvu syntyy. Silloin me tarvitaan äärimmäisen visionäärisiä omistajia. Ihmisiä, jotka on tehnyt se hankalampinakin aikoina Suomessa, jossa muuten yrittämisen ympäristö on ollut aivan karmein. Suomen etu tässä turbulentissa maailmassa on kasvollinen pitkäjänteinen omistus. Ja kun näin on, niin silloin pitää myös toimia tämän tyyppisen yritysmuodon edistämiseksi. Tämä ei ole niin kuin pikamatka, vaan tämä on tosiaan maratonjuoksua, että tässä ollaan vasta ensimmäiset 100 metriä menty. Perheyrityksen arvo ja nimenomaan se, että siinä on jollain tavalla se tietty henki pyydystetty siitä kansakunnasta, jossa se on kasvatettu se ensimmäinen siemen, niin se on siirtynyt ja jatkunut sen suvun sisällä henkilöltä toiselle. Ja siinä on semmoinen, jota taloustieteilijät haastaa tehottomuutena, mutta joka on kansantalouden kannalta keskeinen komitoituneisuus, eli se, että ne haluaa edelleen jatkaa Suomessa. Mutta meillä on huoli sukupolvivaihdoksista. Se on se yhteinen asia. Että kuinka jatkuvaa se yritystoiminta on, saadaanko siirrettyä onnistuneesti seuraavalle sukupolville omistus. Puolet teollisista yrityksistä on tulossa sukupolvenvaihdokseen seuraavan 5 vuoden aikana. Ja yli 50 työntekijää työllistävistä, eli jo keskisuurista yrityksistä, kaiken kaikkiaan 41% tulee sukupolvenvaihdoksen vaiheeseen. Eli lähivuosina meillä on edessä tilanne, jossa erittäin monessa työpaikassa, siellä kulmahuoneessa tai omistajien kerroksessa mietitään, ketkä jatkaa toimintaa, millä tavoitteilla. Ja tällä on kansantaloudellinen merkitys. Meidän kohdallani kysymys oli se, että jatketaanko yritystä vai ei. Että jos mä en olisi siihen lähtenyt, niin luultavasti te oltaisiin tässä vaiheessa myyty. On iso tai pieni, niin on ihan samat ongelmat. Kun kuuluu, että niitä on muilla niitä ongelmia, niin me ei ollakaan poikkeavia. Me ollaan normaalia perheyrityksiä. Ja se antaa aina voimaa, että hei, tässä on muutkin mennyt eteenpäin, niin mekin mennään. Ja se on tosi iso asia kyllä. Että. Toisaalta tähän sukupolvenvaihdosruuhkaan sisältyy myös valtava mahdollisuus, jos oikein käytetään. Jos me nyt tuuppaisimme oikein kunnolla eteenpäin, että tehdään sukupolvenvaihdokset, niin uudet vetäjät näissä yrityksissä, ilman muuta jokaisella on visio ja tahto ja into siinä vaiheessa, kehittää uutta ja investoida ja ottaa riskiä. Se voisi tuoda sellaisen sysäyksen uuden alun Suomen taloudelle myös. Ja sen tähden tämä sukupolvenvaihdosruuhka pitäisi nähdä erittäin isona mahdollisuutena. Se valtava palo, mikä on niin kuin monta kertaa yrittäjällä niin kuin sisällä, niin se kantaa aika pitkälle monta kertaa. Että motivaatio löytyy sieltä perheyrittäjyydestä ja siitä niin kuin ikänsä joutunut ottaa sitä vastuutakin ja muuta. Niin vastuu kun on iso, niin tietenkin sitä semmoista niin kuin yrittämisen henkeä tarvitaan siellä. Ja mä luulen, että kansantalouden kannalta nimenomaan tämä, että ensinnäkin ne on visionäärisiä. Ne on valmiita laittamaan omansa likoon. Ja monasti ne on valmiita ottaa riskiä ihan eri tavalla, koska ne uskoo itseensä. Ei ne kuuntele ekonomista, joka kertoo, että makromaailma romahtaa, kaikilla on ikävää, ikinä mikään ei enää kasva. Ne luottaa siihen, minkä ne tuntee ja ne tekee sen täällä ja ne tietää pystyvänsä tekemään sen täällä. Ja kaiken lisäksi vielä ne pystyy hoitamaan myös suhteensa henkilöstöä varsin hyvin, koska ne arvostaa sitä henkilöstöä vähän perhemäisesti resurssina. Et kyllä siinä on kaikki arvot kohdalla, jotka suomalaisen kansantalouden pitäisi niin kuin hyväksyä myöskin oman menestyksen tekijänänsä. Ja mun mielestä tämä on uusi työn ja pääoman liitto ehdottomasti tämä perheyrittäjyys.